Dodi, maistellaan tuommoista Wilhelmin ateria chili sulatejuustomakkaraa. Tämmösiä makkaravideoita mulle ei olekaan paljon. Täällä näet syötiin Wilhelmin Jack ja Pepperi viimeksi tuolla mettässä. Mulla on siitäkin video tuolla telottareissua. Tehtiin nuotiolla. Käykää katsoa se video. Niin oli kyllä todella hyvä makkaraa. Katsotaan vetääks tämä vertoja yhtään. Mut mulla ei oo grilliä. Niin tehdään muulla menetelmää, että pistetään airfryeriin. Niin kattellaan kohta lisää. Tosiaan, mitäs chiliä tässä mahtaa olla? Paprika, jalapeno, valkopippuri, inkivääri. Semmoset mausteet. Mä veikkaan, että tää on todella hyvä. Tästä Wilhelmista on tullut yksi mun lempimakkara tässä lähiaikoina. Oikein hyvä. Toivottavasti tää chili sulatejuusto on hyvä. Pistetään airfryeriin. Kyrsäpaketti auki puukolla tosta noin terävällä semmosella. Sitten meillä on tuolla tommoset hyvät pellit tähän hommaan. Tommoset reikäpellit. Pientä viiltoa meidän kyrsiin. Kiitos hei kaikille tilaajille, ketkä olette tilannut mun kanavan nyt. 316 tuli tänään täyteen. Niin. Sitten 500 tilaajan spessu tulee sitten seuraavaksi, että sitten tehdään jotain todella hyvää ja mietitään vähän sitä, että millainen se 500 tilaajan spessu sitten voisi olla. Sitten voi pistää kommenttikenttää, että millaisia videoita haluaa nähdä ja voi ehdotuksia pistää. Kaikki ei välttämättä pysty toteuttamaan, mutta pyritään. Tää on muuten hyvä puukko. Ui, todella hyvä. Temusta. Tyytyväinen ollut kyllä. Sitten pistetään tohon. 200 astetta. Aika. Pistetään ensin parinketä minuuttia. Ja noin. Sieltä lähti paalle. No niin. Siellä on muuten lämpimät kelit ulkona. Uhuh. On tuskaa olla töissäkin, kun lämpötilat on lähellä 30 hallissa koko ajan. Siellä meidän kyrsät paistuu jo. Vai slerpat makkarat. Miksi niitä nyt sanoo? Käännetään vähän Noin. Kurkataan sitten välillä meidän makkaroita. Katsomaan. Wow. Juusto pursua hyvin tuolta. Uhu. Joo, voisi ehkä ottaa jonkun livepätkänkin jossain vaiheessa tähän ruokalive tai jotain vastaavaa. Keksisi jonkun hyvän safkan, mitä siinä tekisi ja ottaisi sitten semmoisen liven, niin jossain kohtaa sitten kun saadaan vähän tilaajia lisää, niin löytyisi sitä katsojaakin sitten. Hyvä tuoksu lähti kyllä noista. Tosiaan Wilhelmi on jotenkin
todella hyvä makkara ollut koostumuksena tai tyytyväinen ollut aina kun Wilhelmiin ostanut. Sanokaa hei, mikä on teidän lempimakkara, mikä merkki? Itsellä se on Wilhelmi. Wilhelmin kyrsä. Jouu. 10 minuuttia riitti meidän makkaralle. Otetaan lautaselle. Oi oi oi, hyvän näkösi. Uhu. Uhu. Ui. Offille. Sitten meillä on tämmöstä auran tulinen sinappi. Laitetaan tohon viereen. Noi. Sitten mennään herkuttelemaan. No niin. Nyt meillä on tässä hyvät makkarat ja tää on hyvä systeemi aina. Tää vähän tohon suodatin pussiin ja vähän sinappia. On kyllä hyvä. Ei vedä kumminkaan vertoja Jack ja Pepperille. Päivä tosiaan touhuja ennen. Hyvä juustonen makka. Pistäkää hei ihmeessä noita ehdotuksia tulemaan. Ei oo tulinen. Ehkä vähän maistuu toi chili, mutta ei paljon. Ei todellakaan tulinen ja hyvin tulee toi juusto tuolta esiin. Hyvä keli syödä makkaraa. Mulla on tämmönen hyvä valkosipuli papankaali. Oikein hyvä. Sekin on ihan hyvä, se tavallinen hapankaali, mutta tää on reippaasti parempi. Saa nauttia keleistä, joo. Ensi viikolle luvattiin vähän viileämpää. Ja sitten me ollaan menossa tossa parin viikon päästä telttailemaan. Sian takia siitä tulee video. Mun videoilla vähän niinku tulee laidasta laitaan. Hiukan enemmän ruokavideo. Retkeilyä ja metsässä oloja. Sienestystä, marjastusta, kalastusta. Nyt viime aikoina on ollut kalastuksen kanssa vähän hiljaisempaa. Mut.
Ongelle voisi mennä taas pitkästä aikaa. Ei mitään, hei. Oli hyvä matka ihan, sanotaan, 3/5. Aihan voi sanoa tälle matkalle. Jack ja Peppehän oli ihan 5/5. Mut kyllä tääkin hyvä oli. Voi nostaa jopa uudestaan, jos haluan juustosta makkaraa. Mut ei mitään, hei. Näihin kuvia tunnelmiin, se on moro.